olen Sina Urmas ja toimin diakoniatyön asiantuntijana FIDA Internationalissa, joka on helluntain seurakuntien lähetys- ja kehitysyhteistyöjärjestö. Ja mun mielestä on tosi tärkeää puolustaa lasten oikeuksia sen tähden, koska Raamattu kehottaa meitä tekemään niin. Raamatussa ihmisoikeudet on tosi keskeisessä asemassa. Sieltä löytyy jopa 3000 mainintaa ihmisoikeuksista ja sorrettujen ja köyhien puolesta puhumisesta. Ja on tosi tärkeää, että me kristityt tehdään tämä meidän vastuu tässä asiassa. Ja se, miksi lapset nimenomaan on niin tärkeitä, on sen tähden, että lapset on kaikista sorretuimmassa asemassa monissa kehitysmaissa, varsinkin tänä päivänä. Ja he on suurimpia kärsijöitä näissä kriiseissä ja katastrofeissa, mitä tällä hetkellä on maailmassa käynnissä. Ja sen tähden meillä on tosi tärkeä kantaa kristittyinä tämä meidän vastuu. Ja Jeesus nosti lapsen esimerkiksi Jumalan valtakunnasta. Ja mun mielestä meidän tulee tehdä tätä samaa, nostaa lapsi ja siihen asemaan, mikä hänelle kuuluu, ja siihen ihmisarvoon, mikä hänelle kuuluu, koska Jeesus teki näin. Mä itse toimin Itä-Euroopan romanien parissa tehtävässä työssä, ja siellä me autetaan lapsia pääsemään kouluun, koska me koetaan, että se on se paras tapa niin kuin murtaa tätä sortoa ja nostaa näitä lapsia sieltä köyhyyden kierteestä, joka heidän kohdalla on jatkunut vuosisatoja jo. Ja siellä me nimenomaan puolustetaan heidän ihmisarvoaan, ihmisoikeuksiaan ja ihan sinne virkamiestasolle asti, koska monesti ne sortavat asenteet ja se sorto lähtee sieltä ihan sieltä päättäjistä ja heidän asenteistaan, ja sen tähden on tosi tärkeää tehdä siellä sitä semmoista niin kuin asennemuokkaustyötä, että nimenomaan se sormella osoittelu, mistä Raamattu puhuu, ja ne väärät asenteet ja semmoinen rasismi, niin se niin kuin murretaan. Ja ilo on olla mukana tässä ekumeenisellä vastuuviikolla. Kiitos.